tapahtumassa tämmönen ottelu, jossa kohtaavat siis Markus Nutivaaran All Stars ja Ahmad All Stars. Pystytkö katsomaan kohta, jos se tulee sinne? Ei vielä ainakaan. Otetaan heti tähän alakuun sitten Ice Machine Manilta, joka on monelle tuttu hahmo. Jääkonekuljettaja Linnama jäähallilla. Näyttää olevan tällä kertaa Los Angelesiin. Aina ollut Kingsin pitää. Joo. Mitä sanot halkiputtaa jäähallista? Legendaarinen. Hyviä muistoja. Hyviä muistoja. Niin. Mä lähden katselemaan lähemmäs tuolla, kun täällä alakulämmöt menossa. Niin. Otetaan heti alakuun tästä Ahmad All Starsin valmentaja. Janne Salmilalta heti tähän alkuun pienet kommentit, että minkälainen kutina sulla on? Minkälainen tunne, kun tosiaan Nutivaara sanoi jo tuossa aikaisemmin, että eka kertaa 3 NHL-pelaajaa Ahmahallissa jäällä taitaa olla. No aika lailla varmaan on. Että ei varmaan tässä kaukalassa ole näin kovia nimimiehiä ollut kertaakaan yhtä aikaa jäällä. Että ihan kiva tapahtuma. Mahtavaa nähdä, että tänne on tullut porukkaa. Ja sitten meillä on tässä tämä Ahmad All Stars, niin me ollaan kaikki pelattu tuossa edustusjoukkueessa silloin aikanaan joskus 10-15 vuotta sitten, niin kiva vähän tämmöinen kokoontuminen meillekin. Aivan varmasti. Ja otetaan Janne tuossa, kun peli alkaa, niin lisääkin, kun sulta vähän kommenttia. Niin sanoit jo, että kun katsoo tuolla, niin alkaa lehterit olla aika lailla täynnä. Joo, mahtavasti on kyllä lippuja mennyt ja edari taustajoukot on tehnyt kyllä ihan älyttömän työ tähän, niin tähän hommaan, että Väisen Jannet ja Karjalaisen Jonit, niin ihan älytöntä hommaa ovat tehneet. Kyllä. Siinä tulee yksi kova nimi, Jussi Jokinen. Mitä sanot, onko aiemmin käynyt täällä Ahmahallilla? Oon mä käyn, kyllä mä oon jununa pelannut täällä kyllä joskus Ahmoja vastaan, että sillä lailla. Tuliko junkkarit aikoina käytyä täällä? Tuli, kyllä. Joo, minkälainen se oli lähteä Kalajoelta käymään? Varmaan silloinkin tiesit, että aika kylmä halli on. Eikä sitä pikkupoikana, sehän oli vaan kun pääsin pelaamaan, niin sehän oli juhlapäivä. Joo, no niin tänään juhlitaan siis Markus Nutivaara ja Markus Nutivaara. Sulle te teitte paljon kesällä myös hyvääkin tuolla golfin merkeissä, niin voitko vähän avata katsojille ekanakin, että minkälainen mies on Markus Nutivaara? No joo, varmaan ollut mahtavaa. Ehdittiin vähän aikaa pelata pari kuukautta Kolumbuksessa ja oppi tutustuun paremmin. Ja tietenkin sen jälkeen, kun Mape on tullut tuohon meidän charity-golfiin, niin entistä paremmin oppinut tutustuun. Että ensinnäkin niin hieno mies, että sydän paikallaan, haluaa tehdä, auttaa hyvää, on lähtöisin täältä. Mun mielestä just tuossa syksyllä lahjoitti tänne tai kesällä niin junioreille semmoisen varustepaketin ja tämmösiä, että on ollut mahtavaa oppia tutustua häneen ja ehkä sitten jääkiekkopuolelta vielä tavallaan, että missä hänkin oli BA-junun vaiheessa, että ei ollut varmaan lähelläkään kohdalla eri paikkaa ja muuta ja minkälaisia uraa hän on tehnyt, sillä on loistava esimerkki. Kaikille juniorille, ketä ei ole välttämättä huippulaajakuuksia, että kovaa työnteko ja semmoinen, niin palkitaan ja minkälaisen seuraa hän on pystynyt pelaamaan, niin hattu päästä. Mahtavaa olla täällä kunnostamassa hänen euroa. Mahtavaa, että on paikalla, ei muuta kuin mukavaa päivää. Kiitos. No niin, siinä oli siis Jussi Jokinen ja siihen ei paljon lisättävää varmaan tarvii noihin Jusa-sanoihin. Hehkutti Nutivaaraa. Katsotaan Peksiltäkin ottaa tuossa. Maalissa tosiaan. Miten sitä menee sieltä? Mitä vaan? Pekka Rinne ja sitten tässä Markku Nutivaara, Mapen isä. Niin voi, ja tuossa kun kaverina on vähän aikaa poriseet, niin ottaa vaikka... No otetaan Patelma Peksiltä ekaan. Tuossa ollaan suorassa lähetyksessä ja otettiin jo vähän Jussi Jokiseltäkin mietit, että hehkutti Nutivaaraa aika lailla. Niin kerropa säkin vähän, että minkälainen kaveri tämä Markus Nutivaara on? No, tietysti. Ensinnäkin varmasti harvalle pelaajalle tulee tällaisia kunnianosoituksia omalta kasvattajaseuralta ja se paikka, missä Markus on kasvanut, niin hienoa päästä itsekin tänne paikan päälle juhlimaan Markusta. Ja täältä ponnistanut NHL, on tehnyt hirveän työn ja tietysti sitten loppu oli varmaan sellainen, mikä oli meille kaikille pettymys, joutui loukkaantumisen takia lopettaa. Ja,
Mutta hienoa, että päästään häntä juhlimaan vielä näissä merkeissä. Mutta loistava pelaaja, loistava ihminen, ja ollaan samoissa noissa hyväntekeväisjutuissa mukana, niin vimpon päälle. Kysytään loppuun vielä nopeasti. Silloin junnuaikoina, niin tuliko käytyä junnuna täällä Haukiputan jäähallilla? Tuli, joo. Kyllä täällä ahmoja vastaan pelattiin. Joo, no oliko aina mielessä, että se on varmasti kylmä paikka? Oli. Kyllä tää noista seinistä huomaa sen aika hyvin, että huurteessa on. Joo, kiitos Veksi. Kiitos. Joo, nyt lähtee joukkuet käymään pukukopissa vielä alkulämmöt pidetty. Ja nyt kysytäänpä vielä tuolta Markku. Markku, saadaanko sulta? Otetaan Nutilta vielä myöhemmin, mutta otetaan Markulta, isä Markku Nutivaara, niin ollaan suorassa lähetyksessä. Ja pienet kommentit tuohon. Tänään tosiaan Ahmat järjestää tällaisen Markus Nutivaara All-Star vastaan Ahmat All-Stars-otteluun. Niin miltä tuntuu olla mukana? No sanotaanko näin, että kyllähän mä väärässä sarjassa on nyt, mutta se, että Markus pyysi mua matkaa ja totta kai mä silloin lähden tämmöiseen, on tämä nyt hienoa. Joo, minkälainen kiekkotausta sulla on itsellä? Mä oon silloin aikanaan Haukiputaan Veikoissa, pelasin C-juniorin alkuun asti ja sitten sen jälkeen se on ollut ihan harrastamista. Ja sitten kun Markus syntyi, niin sitten siirryin niin tuolla juniorin valmentamisen kautta sitten jääkiekkoa matkaa. Sitten oli ihan C-junioreiden loppuun asti, oli Markuksen mukana siellä joukkueessa. Joo. Ihan tällä. Joo, minkälaista se sitten on ollut seurata? Tosiaan tuossa Jussi Jokinenkin sanoi, että Markus ei mikään helpointi ei varmaan ollut huipulle, että ei ollut mikään pohjalaleiri pelaaja, ja sitten siinä on hyvä esimerkki, että kova työ palkittiin, niin kun sä oot läheltä nähnyt sitä, niin oliko Markuksella aina kova motivaatio työteko? Kova motivaatio, mä sanon sillä lailla, että tässä nyt Ahmatkin nousee suureen rooliin. Markus silloin C-junioreissa hänen kokonsa takia pääsääntöisesti tippui Kärpistä pois, eikä päässyt B-juniorijoukkueeseen Kärpille. Ja Ahmat otti tietysti avosylimiehen vastaan. Markus pelasi Ahmojen B-junioreiden kolmosdivaria ja oli sitten myös edustusjoukkueen mukana joissakin peleissä siellä loppukaudesta. Ja Ahmat auttoi Markuksen sitten. Se oli ihan niin kuin he kertoivat, että he auttavat sinut takaisin nousemaan tästä. Ja tämä on niin kuin mun mielestä just parasta Ahmoissa, että Ahmathan valaa semmoisia perustuksia näille pojille, että meillä tulee täällä kansainvälisiä kiekkoja. Kyllä. Ja se, että niitä pitäisi muistaa kaikkia, jotka täällä on, että niin kuin Markuksen urakin kun katsoo, niin kyllä se näin on, että until the fat lady sings. Niin. Eikö mun näin, että Markus pääsi Kärppiin, silloin tuli pieni loukki, oliko Ukko Lasselle, ja siitä avautui paikalla. Ja Markus käytti tilanteen hyväksi. Käytti tilanteen hyväksi ja uskalsi tehdä niitä asioita, mitä varmaan moni ajatteli, että ei joo, tuolla lailla. Joo. Mutta Markuksella oli sillä kaikki, tai ei mitään. Markuksen haave oli pelata yksi liigapeli elämänsä aikana. Ja hän oli sen haaveensa jo saavuttanut, sen jälkeen kaikki oli voitettava. Sama asenne jatkui siellä NHL:ssä ja Markus vaan uskalsi pelata välittämättä seurauksista, mutta kyllä sen ajoin, että peliä pitää pelata. Kyllä. Kiitoksia tästä. Me voidaan palata vaikka asiaa tuossa vielä pelin aikana. Kiitos. Näin siinä siis. Markus Nutivaaran Markku isä ja käypä vähän käppäilee täällä. Tosiaan peli alkaa tuossa vartin yli, eli 12 minuutin kuluttua. Meillä ilmeisesti äänet kuuluu sinne ihan hyvin vastauttimien äärelle ja pystyypä laittaa joku vaikka kommenttia sieltä. Käydään vähän katselemassa täällä, että hyvin kuuluu. No niin, mahtava homma. Katsotaan porukkaa lappaa lisää vaan sisälle. Täällä on oikeasti Aamahalli tänne aika lailla ääriä myöten täynnä ja Terva Putraki. Burgeri rekka on pihalla. Morjesta. Katsotaan näkyy tuosta Väisäsen Jannea, joka tulee tuosta kommentaattoriksi tähän otteluun, niin voitaisiin Jannen kanssa vähän jo etukäteen käydä läpi, että minkälainen asuntokolmi ollaan täällä arvontaa. Kyllä. Osallistuu arvontaan. Moro. Tosiaan tuo näytetäänpä vähän teille katsojillekin, ketkä ette ole koskaan käynyt Haukiputaan jäähallissa, niin tää on tämmönen ressukattonen halli ja tosiaan
puhutaan monesti, että jos ulkona on pakkasta, niin täällä on vielä vähän enemmän pakkasta, mitä ulkona. Ja näette, että katsomo alkaa olemaan pikkuhiljaa ääriä, mitä täynnä. Täällä on pikkujunnujakin mukana. Markus Nutivaaran All-Stars-ottelu vasta Ahmat All-Stars-ottelu, niin sitä on lähdetty sitten paikan päälle. On. Totta kai. Onko tarkoitus saada nimmareita? Keneltä? Siltä jääkekomukelta. Mä en muista enää sen nimeä. Keneltä? Jääkekomukelta. Pekka Rinteeltä. Niin. Niin Pekka Rinteeltä tarkoitus saada. Joo, pelin jälkeenhän niin ne jakavatkin nimmareita tuolla sitten. Niin menettekö heti ensimmäisenä hakemaan? Joo. Joo, kyllä. Kuinka kovia kiekkoseuraajia te olette? Pelaatteko itse? No, mä käyn itse ainakin kiekkokoulussa. Kiekkokoulussa käyt, okei. Vapaareilla käyn. Joo. Vapaareilla käyn. Kyllä, kyllä. Onko Ahmat ykkösjoukkue? On. Onkin, mutta Ahmat. Missä Kopo? Jees, kiitoksia. Moro. Tuossa Markus Nutivaara All Stars joukkueessahan maalissa ovat Pekka Rinne, maalivahtina Pekka Rinne ja Samuel Jukuri. Ja pelaajina sitten Markus Nutivaara, Markku Nutivaara, Jussi Jokinen, Kim Ranta-aho, Antti Leevilä, Tatu Pietarila, Jyri Junnila, Sami Järvenpää, Niko Kaihua, Ville Vesa Niemelä, Jere Isoaho ja Ville Vittaniemi. Onko Janneja näkynyt? Okei. Mä en tiedä kuuluuko tämä. Sanonpa kattoon, menneekö poikki lähetys, kun tämä täällä. Terve. Täällä valmistavuutta jo seuraavaa peliin. Kyllä. Poikare. Pätkiikö lähetys, kun tullaan tänne? No niin, paljonko on pulssi? Jännittää. Tuossa justiin sun isän jututtiin ja isäsi Markku meinasi, että Markuksen tavoite oli aikoinaan, että päästä pelaamaan edes yksi otteluun. Niitä tulikin sitten vähän enemmän ja tuli NRissäkin aika monta peliä. Joo, se oli silloin pikkupoikana tavoite. Varsinkin silloin, kun oli vähän, ei päässyt ihan joukkoon, se oli seiskapakkina sillä, niin silloin oli, että vitsi, mä haluan pelata yhden liigapelin, että se oli niin hieno käykkä Toraksilassa liigapeli. Joo. Tämmönen, ja no siitä sitten kaikki on ollut bonusta, että on, niin kuin, on oikeasti osannut nauttia sitä loppuun. Joo, niitä bonuksia tuli sitten hyvin. Otetaan tuossa peli aikana vielä, tuolla on paremmat kentät tuolla hallin puolella, niin siinä lisää vielä kommenttia Nutille. Täällä on Ahma All Starsin pukukoppi. Pätkiikö lähetys vai kuuluuko ihan hyvin edelleen, jos siellä joku kehtaa laittaa katsojista? Saahan tää... Onpa laittanut pitkuissa? Joo, siellä se on. No niin, joko mennään? Lähdetään katsomaan. Eli tässä lähetyksen kommentaattori Janetski Hextall. Janne lainausmerkeissä Janetski Hextall. Moro. Väisän, eli hänet löytää tuolta sosiaalista mediasta, niin Janetski Hextall nimellä. Lähdetään tuonne hallin puolelle, niin on paremmat kentät siellä. Moro Huuki. En jätä roikkuu. Niin, tosiaan kohta mennään. Kyllä, kohta mennään. Kohta. Media on runsaasti paikalla täällä Ahma-hallilla ja... Janetski Hextallillakin on Nutivaaran paita totta kai täällä. Tää paita menee sitten tuonne kahvioseinälle matsin jälkeen. Okei. Okay. Tänäänhän on tosiaan hyväntekeväisyys huutokauppa myöskin Pekka Rinteen, Jussi Jokisen ja Markus Nutivaaran käyttämistä pelipaidoista. Eli hyvän tekeväisen suutokauppa tämän pelin jälkeen. Kyllä. Joo. Eli Ahmat vastaa Laser Akatemia pelin aikana. Ja minä olen siellä huutokaupan isäntänä. Ahmojen edustuksen Instagramista löytyy tarkemmat ohjeet, jos haluat huutaa ennakkoon. Jokainen paita on lähtöhinta 300€. Okei. Okay. Mihin tuotot? Kaikki tuotto menee Markus Nutivaaran kasvattajaseuralle, eli Ahmojen junioreilla Ahmat ry:lle. No niin, siinä siis semmoista tietoa, eli kannattaa mennä sitten seuraavaan. Heti tämän pelin jälkeen tulee sinne mahdollisuus osallistua huutokauppaan. Joo. Ei muuta kuin
käykää huutamassa hyvän asian puolesta. Alkaa olla Janne katsomassakin hyvin porukkaa. Joo, kyllä ihan alkaa. On siellä vielä vapaita paikkoja kuitenkin jonkun verran, että ei muuta kuin sisälle vaan. Tervetuloa. Niin, tänne vielä kerkiä, jos lähellä tätä lähetystä katselette, niin ei muuta kuin tänne auki puttaa jaa hallille. Ja tuossa Ahmat All Starsin joukkueessahan pelaavat maalissa Kalle Hannula. Ja niin, onko kerrottavaa? Sä voit vaan joka pelaa tästä vaikka jotain vähän heittää. Mä voin muutamista pelaajilta heittää jotakin noppitietoa. Eli Kalle Hannula, niin puhutaan Ahma-legendasta, että Kalle Hannula on pelannut Ahmoissa sen 20 vuotta Suomi-sarjaa ja kakkosdivaria. Ja hän on niin kuin itse oikeasti Ahmat All Starsin ykkösmaalivahti, ainut maalivahti. Okei. Okay. Ja kenttäpelaaja numero 2, Jari Lössi Löfman. Kyllä. Hei, mulla muuten pitää mennä kuuluttamaan muutama nimi, niin katsopa pärjätä vähän aikaa itse. Okei, kyllä minä pärjään. Joo, Janne lähtee käymään vähän kuuluttelemassa, niin mennään tällä. Numero 6, Toni Arola, 7, Joonas Pyrhönen, 8, Antti Kallio, 10, Sami Siltakoski, 15, Sami Eero, 19, Samu Lammassaari, 21, Jesse Alanikula, 23, Tuomo Sorakangas, 24, Jukka Varjus. Ja 27 Johannes Pietilä, 28 Teemu Ahonen, 47 Jarmo Havana, 55 Tuomas Nikkilä, 72 Petteri Terävä sekä 88 J.P. Manninen. Ja Ahmat All Starsin valmentajana Janne Salmela, huollossa Jussi Pyrhönen, Seppo Luukkonen, Kalervo Manninen ja Antti Saloranta ja Kai Norbakka sitten GM. Markus Lutivaara, All Stars. Maalivahteina Pekka Rinne ja Samuel Jukuri. Ja kenttäpelaajina tuon Tatu Pietarilla numeroa näköjään vielä joukkoa. Se pitää vielä tuosta saada. Ja hetken kuluttua sieltä joukkueet sitten saapuvat. Niin tuossa Nutivaaran joukkueessa maaleissa maalivahtina siis Rinne ja Jukuri. Jokinen, Ranta, Oleevilä, Nutivaara, Pietarilla, Junnila, Järvenpää, Kaihua, Niemelä, Isoaho, Vittaniemi. Ei tullut kommenttia tuohon, että pätkikö pahasti, kun kävi tuolla sisällä, jos siellä joku on ollut siitä asti siellä linjoilla, niin jos kehtaa laittaa viestiä, että pätkäskö pahasti. Mennään tänne lähemmäs katselemaan, kun otapa näistä videoa. Otan videomasku. Täältä näin saapuu Ahmat
Ahmad All Stars ja Nikkilä. Ahmad All Stars. Ja siellä sitten Markus Nutivaara, All Stars, ja isä Markku johtaa joukkoja. Näin nähdään tässä kaikki pelää sinne Jyri Junnila. Lukuri meni siinä täältä sitten Pekselinne vielä. Otellaan vielä sieltä Jussi Jokinen ja Markus Nutu. Salmelan kanssa vielä siitä koko rahmaa. Oli samoin. Oi, sori. Hei, mikä on teidän tuon katun Pietarina numero? Pystytkö sanomaan? Pystytkö GMSlle pitää? Pystyy. Niin. Katun Pietarina. Päivä. No niin, kävi kuuluttaa ja... Joo. Onko sulla siinä tuo? Joo, tässä löytyy. Se lähti kyssyä sen Pietarilla numero. Noniin, tästä lähdetään. Ottelu on siellä Pekka Rinne maalissa. Nutivaara. Nutivaara, Jokinen, Ranta-Aho ja sitten Markku Nutivaara ja Jyri Junnila. Jokinen keskelle, Ranta-Aho oikeassa laidassa, Jyri Junnila vasemmassa laidassa ja puolustuksessa isä Markku Nutivaara ja poika Markus Nutivaara. Siinä ei Markku Nutivaaralle kiekko. Nutivaara, loistava syöttö Ranta-Aholle. Ranta-Aho hakee maalille sinne Jokiselle, näin Jussi Jokinen puottaa, mutta siihen pääsee Ahmad väliin. Löfman puottaa. Oman maali taakse hyvin menee Nikkilä, siinä kiekon menettää kuuhun, menee hyvin karvaamaan. Markus Nutivaara, Olsa, Rihi! Mitä Janne sanoo? Peli on käynnissä. Vauhikas alku ja siinä näköjään Jari Löfmanin testas vähän, että onko Hannulla maalissa hereillä ja hyvin nätti oleva hereillä. Niin se on hyvä, että omaa pelaajaa heti testaa. Kyllä, kyllä. Se on pakko tämmöisessä tärkeässä ottelussa katsoa, että onko maalivahti hereillä heti ensi minuutista alkaa. No, maalivahti näyttää Hannulla oleva hereillä. Näin aloitusvoitto siitä. Ranta-Aho ampuu ja ensimmäinen maali. Jokinen voittaa aloituksen ja Ranta-Aho pistää kiekon maaliin. Kyllä, hieman varkaan tuli semmoinen puoli ilkeä tolleen niin kuin kainaloon ja sieltä lipsahti. Vähän vahingossa, mutta maalin tekijä maali. Tärkeä aloitusvoitto siihen, niin kyllä, siitä Jusa, kaikki lähtee. Kaikki lähti Jusa Jokisen aloitusvoitosta ja näin Kim Ranta-Aho maalin tekijä. Sitten voit katsoa vähän vakavaan näköinen on tämä Ahma-vaihtoaitio. Kyllä, vähän vakavaan näköistä on Ahma-vaihtoaitio, kun heti eka vaihdossa melkein niin tulee. Ja näin iso Aho. Sieltä tuo uudelleen sitten Nutivaara.
All Stars, Leevilä, Leevilä toimittaa ja kyllä saa Hannula olla hereillä maalilla. Hyvä torjunta Hannulalta ja sitten haetaan Leevilälle tuohon maalin eteen. Ei aivan tullut kuitenkaan kohdille ja näin rauhoittaa Ahmat oman maalin taakse. Kyllä, tuossa Hannulasta voi sanoa, että niinku 20 vuotta pelas varmaan Ahmat edustuksen ykkösmaalivahtina, niin, mutta siitäkin taitaa olla melkein 20 vuotta, niin voi kertoa, että ikäänkin saattaa jo tässä vaiheessa vähän painaa. Kyllä, kyllä. Ja näin. Siinä vaan, että Tuomas Orakangas on täällä pelaamassa. Nyt hän heilsi tuossa vastikään vuoden alussa, niin uransa viimeisen ottelun Ahmat vastaan suksia. Se oli 8000. Nyt on paikkaa, Rinne torjuu. Rinne torjuu hyvin tämän Ahma-yrityksen. Junnila avaa Jokiselle. Ja sieltä Jokinen jättää Junnilan paikkaa. Ei onnistu kuitenkaan. Hyvin on Hannula maalilla heräillä. Se on tullut testattua. Näin Junnila nappaa kiekon. Junnila Nutivaara toimittaa. Ja sieltä sitten Jokinen. Hyvin Löhman välissä. Nyt haetaan maalille, siitä hakee Nutivara Olsar, mutta hyvin katkoa ja loistava Markus Nutivaran katko keskialueella puolestaan. Kiekkoa Isoaholle. Uudelleen Nutivara, aivan vapaa paikka ja loisto Kalle Hannulan torjunta. Siinä oli Nutivaralla paikkaa. Kalle Hannula kuitenkin tämän tilanteen ottaa hyvän torjunnan. Ja jälleen Markus Nutivara hakee maalille. Sinne oli noussut Ville-Vesa Niemelä. Pakko sanoa, että Markus Nutivaara on ottanut tosissaan tähän otteluun ja hänellä oli pitkää, että hän ei ollut käynyt jäällä ollenkaan varusteet päällä, mutta nyt kävi kaksi viikkoa peräkkäin kävi yhden treenit. Ahmojen mukana. Joo, kävi meidän kanssa Ahmojen kanssa yhden treenit vetämässä ja sitten eilen tämä otti omalle joukkueelle peliä valmistavan vuoron. Okei, Iso Aho yrittää syöttää, siihen pääsee Ahmat kuitenkin väliin uudelleen, Isoaho. Siinä oli Rinteen hyvä torjunta hetki sitten tuolla Nutivara All Starsin maalilla. Torjuntaprosentti 100. Torjuntaprosentti 100 toistaiseksi Pekka Rinteelle ja sitten Jyri Junnila. Hyvä syöttö Jokiselle. Jokinen vetää ja Hannula torjuu. Kyllä näyttää, että Jokinen ja Junnila, niin ne on tulleet pelaamaan. Kyllä, ei tätä, tämä ei missään nimessä mikään höntsäottelu ole. Ei oo. Mä vähän lietsoinkin tuossa Nutivaran joukkueella, että kyllä Ahmat All Stars näyttää paperilla ainakin todella vahvalta, että täyden päivätyön joutuu tekemään, että voitto tässä klaarata. Kyllä. Näin oikealta puolelta Kalle Hannula maalilta katsottuna aloitus. Jälleen voittaa Jokinen aloituksen ja siitä pyrittää sitten Iso tuo Ranta-Aho jo toista maalia tähän otteluun. Junnila. Ahmat väliin. Siinä Alanikula, joka pääsee hetkeksi väliin. Kiekko sitten Arola. Hyvin kuitenkin Junnila kiekon riistää ja jälleen saa sitten Nutivara All Star -painetta. Jokinen. Jusa Jokisen syöttö käyttää keskellä vaan Junnilalla. Uudelleen Jokinen takatolpalle. Hakee Ranta-Aho ja jälleen Hannulalta loistava torjunta. Hyvin takakarvaa siinä kiekkoa pois. Ville Vittaniemi. Nutivara All Starsin pelaajista. Kiekko uudelleen Arolalla. Toni Arola, Ahma legenda, puolen vaihto. Sami Eerolle. Sami Eero hakee sieltä sitten J.P. Mannista. Rinteen avaus lähtee Jokista hakien. Hyvä katko kuitenkin keskialueella jälleen Sami Eerolta. Ja Eero tulee hyökkäysalueelle. Eeron syöttö. Sieltä pääsee Manninen. Oikein kokeilemaan Rinnettä tässä pelissä. Yksi hyvä paikka oli, mutta siinä tilanne jäi vähän, veto jäi vähän ehkä vajaaksi ja se oli Rinteelle aika helppo pala. Mutta odotan kyllä, että esimerkiksi Sami Eero ja Jari Löfman, niin niin, kyllä siellä pelimiehiä on. Kyllä siellä niin kuin kovia pelimiehiä on ja varmasti niin kuin hyvällä laukauksella pystyvät ohittamaan myös Pekka Rinteen. Katsotaan, saako kaverit paikkoja? Niin, Löfman. Löfmanin avaus Eerolle, hyökkäys Siniselle. Kiekko kuitenkin keskialueen puolelle. Ja näin sitten rakentaa Nutivara All Stars. Hetkisi kiekko siitä terävä. Näin Löfman. Kiekko kuitenkin karkaa Markus Nutivaralle. Nutivara hyvää syöttö. Sitten puolen vaihtoa haetaan jälleen Junnilalle, joka tuntuu koko ajan jäällä. Käy ehkä vähän
pari kertaa käynyt vaihdon puolella vähän puhaltamassa, mutta muuten näyttää juniorilla kyllä virtaa riittävän. Sitten lähtee Ahosen avaus ja yksin läpi sieltä yrittää, mutta Rinne torjuu. Sami Siltakoski pääsee nokikkaan Pekka Rinteen kanssa ja Rinne ottaa loistotorjunnan ja kyllä yleisö elää hyvin mukana, kuuluu huokauksia tuota ja aplodeja ja Rinne saa. Sitten Jokisen paikka, Jokinen vetää ja 2-0. Junnila tarjoilee, Jokinen tinttaa kiekon ohi Hannulan ja 2-0 johtaa Markus Nutivara All-Starsata ottelua. Mä olisin ottanut tuossa läpi ajossa Silliltä tota lämäriä tuosta B-pisteiden välissä, mutta yllätti vähän ja hakihan. Siinä maalintekijä Jussi Jokinen, Jyri Junnila siinä. Loistava esityö tähän maaliin. Kyllä mä haluan alkuun Ahmad All-Starsilla. Kyllä, ei jota vielä Salmella tässä vaiheessa ainakaan aika lisää. Ehkä voisi olla pikkuhiljaa aika lisän paikka. Katsotaan tuossa myöhemmässä toisessa erässä ehkä sitten. Peli on alussa vasta, ei käytetään heti aika lisää. Ei kuluteta sitä vielä katsomaan. Uudelleen kiekko Arolalle. Arolan syöttö keskialueelle Kalliolle. Antti Kallio tarjoilee ja nyt on paikka ja Rinne torjuu. Tuomo Sorakangas pääsee kokeilemaan Antti Kallion tarjoulussa. Sorakangas, joka on tuomarilegenda, pääsee yrittämään. Kalliolta hyvä tarjoulu. Kyllä, ja Antti Kallio on kyllä pelimies ja pelaa vieläkin tuota Laser Akatemian joukkueessa. Ja pitkä linja alasarja pelaaja, on pelannut Messistä suomisarjaa, kakkostivaria ja kolmostivaria. Ja pelaako vielä Laser Akatemiassa? Kyllä. Pelaako tämän pelin jälkeen? Ei, hänellä on vapautus tämän illan pelistä. Okei. Okay. Täällä tosiaan tärkeimpiä pelejä on. Joo, kello 16 alkaa Ahmad vastaa Laser Akatemian kolmostivarin kärkikamppailu, jossa voidaan ehkä jo runkosarjan voitosta. Se on just se näin. Puhua. Spartak ei valitettavasti ennätä sitä peliä jäämään striimaa selosta, mulla äitin 80-senti. Annettiin lupa, että kyllä äitin 80 menee kolmosivari peliin heille. Tämän kerran saat anteeksi. Tämän kerran. Sorakangas, hyvin kuitenkin keskialueella Ranta-Aho. Näin sitten kiekkoon Vittaniemi. Vittaniemi. Paikka Ranta-Aho ja Hannula torjuu. Ottiko mailalla jopa kiinni vai osuiko yläriimaan? Jos kyllä otti mailalla kiinni, niin oli kyllä niinku, voi katsoa illalla urheiluruudusta uudelleen. Kyllä, urheiluruutukamaa tämä Kalle Hannula torjuta. Aivan oikein käy siellä Pyrhönen muun muassa lyömässä vähän patjoihin, että olipa Kalle hyvää torjunta ja tärkeä aivan, torjunta. Aivan, aivan. Kyllä Hannula pitänyt pystyssä Ahmad All-Starsia tämän ottelun alun. Samoin myös Rinteellä on ollut hyviä torjuntoja toisessa päivässä. Kyllä. Se on Niko Kaihua, joka oli Sami Eeroa vastaan aloituksena. Näin tulee Löfman. Kiekon kanssa Löfman puottaa Eerolle. Eero, Löfman yrittää ohjata. Aikaisemmin mainitsemat herrat tota pahan teossa. Oota, että me saadaan jonkunnäköinen mylly. Nyt on paikka. Eero ampuu. Rinne torjuu. Niin, odotettavissa on, että Eero Löfman kaksikko voisi ohittaa Rinteen. Löfman, siinä on kolmantena lenkkinä hyökkäinen Siltakoski. Onko Siltakoski jo pakki sittenkin? Silli on kyllä niinku hyökkäjä. Ja niin Silli on hyökkäys, joo. Kyllä, ja Silli on kans pitkä linja ahmalainen ja pitkä linja Löfman. Jyrää. Pelannut niin suomisarja kakkosta kuin kolmostakin ja tälläkin hetkellä on ahmojen kapteeni itse. Sitten lähtee laukaus sieltä ja mahtavaa tuo, kuinka yleisö elää mukana. Täällä on oikeasti aika, voi jopa käydä vähän hallikattokin. Onko etuksella tuo pressukatto? Näin lähtee Junnila, vähän kärkikynä näyttää siinä. Raahelaislähtöinen pelaaja pistää Jokiselle, joka puolestaan Kalajoelta kotosi. Ja sitten kun Ranta-Aholle, mutta ei pääse siitä heti kokeilemaan. Nikkilä taistelee oman maalin takana. Siellä Nikkilä on totutusti uran tehnytkin tuolla oman maalin takana. Ahma-legenda Tuomas Nikkilä. Jokinen käyttää Junnilalla takaisin Jokinen. Ja sitten keskustansa uudelleen. Ja nyt on paikka. Hyvä Hannula torjunta. Ranta-Aho pääsee yrittämään suoraan Jokisen. Hakee jo toista maalia. Kim Ranta-Aho ja sitten Jusa Jokinen. Hänelläkin maali tehtynä. Vuottaa maalin eteen, mutta se tulee suoraan sitten Petteri Terävälle. Ja näin Terävä lähtee avaamaan Ranta-Aho, Junnila ja vielä syöttö sinne Jokiselle. Nyt on vähän ja Nikkilä katsoo. Pitkä vaihtoala Nikkilällä. Yrittää roikkukiekkoa, mutta ei onnistunut Nikkilän purku. Näin Ranta-Aho Jokinen. Junnila toisella puolella. Sinne tulee Junnilalle kiekko. Aika lailla yhtä maalia tällä hetkellä mennään. Sitten hakee Jokinen vielä maalin eteen. Sieltä sitten Vittaniemi.
siellä pyörii jonkunnäköinen mankeli tällä hetkellä. Kyllä. Markku Nutivaara, puolustaja numero 11. Markus Nutivaara isä, otetaan hänelläkin kommenttia jossain vaiheessa vielä. Ennen peliä otettiinkin jo Markulta kommenttia, mutta voidaan ottaa vielä tässä vaikka erätauolla tai pelin edetessä tai viimeisten pelin jälkeen. Oli mahtava kuulla, kuinka hänkin kertoi siinä Markuksen urasta ja Jusa Jokinenkin heti lähetyksen alkuun kertoi, että Nutivaarakaan ei helpomman tien kautta huipulle noussut kovalla työllä. Ei ollut Pohjola leiri pelaajia juniorina. Eero taistelee. Siellä on välillä pelipyöriä tällä Nutivaara Ostarsinkin päädyssä. Kyllä, ettei ole kokea vain yhtä päätyä. Markku Nutivaaran rauhallinen avaus siihen Jere Isoaholle. Isoaho puottaa kiekkoa Tatu Pietarilalle. Pietarilan kääntö, mutta se tulee suoraan sitten kuitenkin Antti Kalliolle. Kallio avaa ja näin lähtee sitten Löhmän. Pääseekö läpi Löhmän? Vielä syöttää Löhmän siitä ja sen katkoo hyvin. Hyvin Ville Vesa Niemelä. Lassille ei ole kukaan kertonut, että huonommille ei kannata syöttää. Näin avaus sieltä sitten Leevilältä. Ja nyt on Nutivaara. Kiertääkö vanhan aikaisen syöttöjä? Ei aivan. Pyrhönen pelasti siellä koulutuksessa. Kyllä, niin hyvin Nutivaara tarjoili siinä. Kyllä huomaa, että Mapella on nälkää tässä pelissä. Joo, Jere Isoaholle tarjoili. Ja nyt on Lehmän. Tekeekö Lehmän? Ja Rinne torjuu! Oli kyllä kova torjunta. Kyllä, Rinne vedettänyt mailansa ja ottaa torjunnan. Ja sitten seuraava veto lähtee. Siinä vetää jäänä Sani Siltakoski. Huomaa, että vaikka kaveri ei ole monen kauteen pelannut varsinaisia matseja, mutta kovassa kunnossa on edelleenkin. Kyllä. Ja nyt Rinne katkaisee. Lössi, tuupa käymään. Ihan jäätävässä iskussa näyttää Peksi olevan edelleen. On jo, vaikeahan tänne laittaa. Joo, vaikea on kuulemma laittaa, vaikea on kiekkoa maaliin laittaa, kyllä Peksi ottaa hyvin. Lössi on päässyt pari kertaa jo ehkä kokeilemaan. Näin sitten Nutivaara. Järvenpää on tässä viivapelaajana. Jokinen, Junnila. Vai kieltä kauppoa näyttää olevan, eikä siellä tuomari ei näy. Kyllä. Tämä kentällinen saa jatkuvasti kovan paineen tuonne Ahmojen puolustusalueelle, kunnes sieltä sitten Sorakangas oman maalin taakse rauhoittaa. Välillä vähän näyttää, että Hannulalla on sattu johonkin polveen. Välillä vähän hankalan näköistä tuo nouseminen tuolta jäästä. Oliko se niitä 20 minuuttia ensin, mitä laataan juoksevalla? Joo, juoksevaa aika ekassa erässä. Ja Järvenpää vetää ja Hannula torjuu. Sinne se jää Hannula patja alle kiekko, Järvenpää vetäjänä. Sillä on jotakin liimaa näissä patjan alaosissa. Hyvin on jo liimannut pari kiekkoa tolleen patjoille. Kyllä. 2-0, ei paha. Joo. Numerot vois olla rajummatkin tässä vaiheessa. Vähän vaisu on ollut Ahmat All-Starsi tämän eka erää, että odotellaan vähän kovempaa. Siellä Kalliakin kuuntelee, että jotain olisi tehtävä. Mikä numero on tämä 8? Se on Kallio. Pakko kysyä tässä pelin tuoksinnassa Antti Kalliolta, että onko tullut käytyä avannossa? On. Monta kertaa viikkoa haettu vähän herkkyyttä. Nyt on paikka ja Rinne torjuu jälleen. Hyvä yritys tulee sieltä, mutta Rinne vetää jälleen pidemmän korre. Kyllä. Samu Lammassaari pääsee yrittämään ja ei siinä kyllä paljon tilaa ole, kun tätä katsoo tästä perspektiivistä. Niin, sä tiedät, Janne, kun sä oot itse maalivahti, niin kyllähän Peksi peittää. Joo, ei siinä jotakin, ei se Moro. Tässä tuli kysymys, että onko Ahmolla jäänyt maalintekijä tunnikkoon? Joo, sä en mitä on tapahtunut, tää on niin aika vaisu. Nuti ihmettelee, että missä Ahmolle maalintekijä? Ei, missä ne on, ei näin, en mä tiedä, onko grändereitä täynnä sitten. Maalintekijät ei ole päässyt, mutta vai onko näin, että eiliset viimeistelytreenit oli paikallaan? Niin. Se voi olla, tai Pekka vaan on niin älytön. Pekka on ihan älytön, mutta aika mahtava tunnelma täällä. Aina kun Rinne torjuu, niin yleensä kyllä niin huokuu ja elää mukana. Tuo on kiva yhteishenki, sillä mennään pitkälle. Joo. Otetaan Nutin kommentteja vielä tässä kohta lisää. Markus Nutivaara
tai siis Pekka Rinnehän tässä lähetyksen alussa hehkutti sitä, että kertoo aika paljon ahmoista tämmöinen, että järjestävät yleensäkin vanhalle kasvat tämmöisen tapahtumaan. Antoi paljon respektiä Pekka Rinne Haukiputa ahmoille, että aivan mahtavaa, että tämmöisen järjestävät. Ja Peksikin muisteli omalta uralta sitä, että pikkujunnuna kun täällä käytiin, niin kyllä hän aina tiedettiin, että kylmään halliin mennä. Nyt on Jokinen puolittain läpi. Jokinen ampuu, Hannula torjuu. Yleensäköinen avaus lähti nopeilta tosiaan. Töillä Notin varalta hyvä avaus ja Hannula ottaa torjunnan. Ja pakko palata tuohon noin, niin kuitenkin kun puhutaan Haukiputasta ja haukiputalaisista jääkiekkoilusta, niin ei näitä NHL-pelaajia niin kuin ihan hirveän paljon ole tullut. Että ainut ja ensimmäinen NHL-pelaaja Haukiputalta, niin se on hieno juttu ja pakko kunnioittaa niin kuin miehen hienoa uraa. Ja niin kuin mahtava esimerkki myöskin Ahma junioreille, että myöskin Ahmoista pystyy ponnistamaan niin kuin ihan tuonne isoihinkin paloihin. Kyllä. Ja nyt on jää Rinne aivan jäätäviä torjuntoja. Kyllä on Peksi iskussa. Pärjäis vieläkin liigassa. Joo, eikä... NRissäkin. Sehän on käynyt Tapparan reeneissä kuitenkin salaa jonkun verran reenaamassa. Että katsotaan Eskäola. Siinä on aika hyvä sainaus. Joo. Tässä on myös Markus Nutivaran siskokin tässä kuvailemassa peliä, mutta ei mielellään ala antaa kommenttia. Olisi voitu kysyä vähän, miltä se siskosta on näyttänyt velipojan ura? Hyvältä. Joo. Muistatko silloin aikanaan, kun Markus, kun löi itsensä läpi vaikka Kärpissä liigassa silloin, niin muistat hyvin? Joo. Pääsi vähän kukkolassa ja tuuraamaan ja hyvin tuuras. Joo, saa olla ylpeä kyllä veljestä, aivan varmasti. Täällä tulee kautsi haastattelua. Janne Salmela, tuossa Nutivara kyselee jo, että eikö Ahmolla maalintekijät tullut tähän peliin? No, kyllä ne kuulemma yrittää. Joo. Ja jälleen sitten seuraava maali, joku 3-0. Vähän liian iso mokki tuolla taassa päässä. Niin. Kuka lie? Nähdäänkö me jonkunnäköisiä siirtoja tässä toisen erään aikana? Joo, on mä pistänyt pojat asialle, että voi olla, että vaihdellaan, kun ei ole maistunut. Niin, että pientä vaihtelua, okei. Okay. Oliko Junnila vai Jokinen kumpi teki? Meni ihan ohi. Jompi kumpi ja 3-0. Sitä ennen Hannola otti varmaan 2-3 sellaista game saveria, niin kyllä Kalle Hannola on ollut ahmata Ostarsin maalilla kyllä mies paikallaan. Kyllä. Jos Rinnet on kehuttu, niin pakko antaa kunnioitettuna vähän vanhemmalle kollegalle myös Kalle Hannolalle ja taas siellä. Käy vähän Nutia haastattelemassa. Käypä Markus Nutivaaraa vähän haastattelemaan tässä vaiheessa, kun ihan kohta loppuu tämä ensimmäinen erä. Niin. Täällä on GM:llä ja Nutivaaralla keskustelu kesken. Markus Nutivaara, otetaan vähän semmoista kysymystä, kun tosiaan joutuit uran lopettamaan kesken kaiken nuorena pelaajana, niin kuinka vaan paikka se tuommoinen onko jää niin sanotusti työt kesken? No, äkkiseltä luulisi tämä vähän älytön paikka. On ollut kova paikka, mutta se mikä helpottaa, niin se, että kun näissäkin pelaa näissä tapahtumissa, niin koko ajan lonkkakipi ja en mä tätä nopeampaa pysty luistelemaan. Okei. Sillä, että se... Onko sulla nytkin lonkkakipiä, kun tässä kun joo pelaat, niin se kippeytyy saman tien? Kyllä, ei niin joutuu vähän purana ottaa. Okei, eli ei voi niin haaveja lakkaa siitä, että no jossitella. Niin, just joo, se, että ei ole yhtään jossitella. Että se aina muistuttaa sen ja pelejäkin, kun katsoo vanhoja pelikavereita, niin sekin on mukava katsoa sillä, että ei tee itse mieli pelata, kun mukava taas katsoa ja nauttii sitä lätkästä toiselta puolta, että tietää, että itse on tehnyt kaikkensa ja kääntänyt kaikki kivet, niin sillä ei hyvä puhtaalta pohjalta lähtö, mutta arki on tietenkin vähän erilainen ja siellä on ollut vähän haasteita kuitenkin, että joka aamu yleensä on aamureenit ja saa rääkätä vähän itse ja nyt voit ottaa sen levon siihen ja ihan niin kuin kroppa sekaisin, kun ei tarvitsekaan rääkätä itse. Jaa. Onko niin, että sä oot tuolla Kärppien taitovalmentajana nykyään? Kyllä. Kärpissä, joo, kyllä. Kärppien junnuissa taitovalmentajana. Joo, näin jo. Siellä on kolme ryhmää siellä. Saa siellä apukoutsina oikeastaan Junnila nyt tälläkin mukaan, niin se on siellä vetovastuussa pohjalaisen kanssa. Ja
mukava semmoinen haaste itselle, että miten tuo tavallaan omaa oppia sinne ja joutui kyllä isosti opettelemaan sitäkin puolella. Joo, otetaanpa uudestaan vielä se läpi, että miten se meni sulla niin kuin huipulle nousu, että se ei ollut mitkä helpoin reitti. Esimerkiksi Pohjola-leirille ei ollut asia ja niin poispäin, niin vaihe vaiheelta vähän, että oliko näin, että jossakin vaiheessa Kärppien junnuihin, että mahtunut, niin tuli tänne sitten B-hen, tänne Ahmoihin? No joo, oikeastaan Pohjola-leirille mahtuin, okay. Mutta pääsin sieltä testileirille. Joo. Että siinä alkoi sitten tulee murrosikä, alkoi mennä, kun kaverit kasvaa ohi. Joo. Ja sillä lailla, ja vähän jää jotenkin jälkeen siinä, että ihan voimat eikä nopeus eikä tämmöiset riittänyt, että se oli varmaan se iso syy, miksi olin sitten ulkona joukkoista, aina aloitin seiskapakkina, että B-junnossa pelasin täällä kolmostivaria, että se oli yksi hauskimmista kausista ja varmasti tuonut voimaa tuonne pimeisiin päiviin tuolla vaikka arkirulla. Ne. Miten se, kysytään vielä se, että kun sait mahdollisuuden Kärppien liigajoukkueessa silloin, kun Kukkolassa loukkaantui, niin minkälainen paikka se oli ja jännittikö kuinka paljon? Ja sä kuitenkin pelasit omilla vahvuuksilla heti alkaen, että sun isäkin tuossa sanoi, että varmaan saitin saman tien pelaa tavallaan niin sitä omaa peliä. Niin, se jotenkin tuli automaattisesti. Mä siis ajatellut sillä enempää. Mä vaan lähtin pelaamaan ja mulla oli A-junnon playerit, meni aivan tosi hyvin siellä ja pelasin paljon. Että se tuli niinku automaattisesti. Joo. Menkää vaan joku jäädä. Sä oot aina pelannut niin, mutta NRissäkin, että sä oot aina ollut se, että sä annat taitojen tulla ja muuta, että ei tänne olla tullut turhaan niin jännittelemään tai muuta. Että... Joo, se on ollut se isoin vahvuus varmaan, että just se, että eka liigapeli, niin se jännitti. Ja sitten sen jälkeen kaikki on ollut bonusta, niin kuin sanoin, niin sitten tavallaan se eka jännitys on aina jäänyt pois. Mä oon päässyt nauttimaan heti ekasta hetkestä ja sitten mä oon osannut kylvää se, että silloin kun on paikka, niin silloin isketään. Että se on aika raaka, jos et ole valmiina, kun paikka tulee. Kyllä. Se on mahtavaa, Markus, että oot mukana tuolla Kärppien touhussa ja siellä taitovalmentajana. Tuommoisia miehiä sinne tarvitaan, kellä on oikeasti omakohtaista kokemusta ja tietoa siitä, että se ei kaikilla aina tule se helpomman kautta se reitti. Kyllä, kyllä. Kiitoksia. Hienoa olla mukana. Kiitos. No niin, mennäpä kattoo. Oho. Peli on varmaan, olisiko se 3-0? Joo, 3-0 se näyttää tulostaulullakin oleva. Nutivara All Stars johtaa. Joo, se on Rinne vaihtanut päätyön. Siirtoraja umpeutu vasta nyt. Ja siellä on Rinne nyt maalissa tuolla Ahmojen päässä. Ja Jukuri sitten puolestaan tuolla Nutivara All Starsilla. Tuliko siinä muita muutoksia? Ei vissiin. Okei, tässä Aismasimä nyt sitten kommentaattorina. Väisänen on lähtenyt huitelemaan jonnekin. 3-0 johtaa siis Nutivara All Stars, kun Nikkilä nousee puolustaja Nikkilä! Mitä ihmettä tapahtuu Haukiputaan jäähallissa? Tuomas Nikkilä yksin läpi ja rystöltä kiekkomaali. Nikkilä! Oho! Maalin tekijöitä huueltiin vähän perään, muun muassa Nutivara kyseli, että missä on Ahmojen maaliin. Tietenkin Nikkilä ottaa roolia. Pako käydä kysyy. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Se on kato pipolätkästä hankittu pie. Kyllä, Rukan pipolätkien hallitseva mestari. Tuli semmoinen pieni Suonenveto, ajattelin, että koitetaan nyt kerrankin. Joo, ja Nutivara just kävi äsken kyseen, että missä Ahmojen maaliin tekee, onko kaikki jäänyt pois. No, nyt se näkyy. Sitten iskee Junnila toiseen päätyy. Näin joutuu Rinnekin antautumaan nyt tällä Ahmojen maalilla. Ja heti tulee 4-1 kuitti, mutta oli Nikkilä hieno maali. Kiitos, herra. Oliko yksi ulaa hienoin kohokohja? Kyllä se alkaa olla, jos ei mestaruuksia lauta. Mä oon vielä vähän aikaa, mä lähden sitten tonne. Mulla on vähän näitä juoksevia juttuja tässä yhtä aikaa, niin mä pitää olla joka paikassa teki mukaan. Teki Nikkilä hieno maali. Joo, teki hieno maali, hieno kavennus ja Mutta Junnila kuittaa kyllä, heti. Kyllä, kyllä. Ei näköjään auttanut tää maalivahin vajos. Niin. Se on sama kuka siellä on, niin kuka ei oo ohittamaton. Kyllä. Vetoja vaan, niilläkin huono maali. Kyllä, kyllä.
meillä on täällä Ice Machine. Kyllä. Ja näin sitten kiekon perään luistelee sieltä Teemu Ahonen, Ahma legendoista. Nutivaara kuitenkin kiekkoon. Uudelleen pääsee Ahonen ja sinne maalille. Ja Jukuri mahtavasti nappaa Jukuri kiekkoa hanskaan. Nutivaran avaus. Uudelleen Markus Nutivaara. Niemelä. Ja Niemelä ampuu. Jyri Junnila maalintekijä. Junnila Juri kiekkoon. Ranta-Aho. Hakee maalille rinteen kautta. Kiekko sitten Löfmanille. Löfmanin puolen vaihto. Hyvin ilmasta ottaa siltä, koska kiekkoa alas. Sorakangas. Löfman. Tällä hetkellä ollaan Sillin vahvuusalueella, kun alkaa olemaan jo vähän huonompi jää ja aika paljon lunta jäällä. Niin okei, nyt kun alkaa pitää Siltakosken nousta esiin. Sillin teema on vähän sille, että pientää kiekko ilmassa, niin hyvä tulee. Joo. Oi, mitä totta! Jukuri näyttää puolestaan. Nyt toiseen päätyy rinteelle, että kyllä täälläkin osataan. Siinä yksi ahmalegendoista, Kalle Hannula. Mitä sanoo? Tavaserä tuli oltu omaa. Kovaa oli kyllä tuo aloitus tuohon. Kunhan kysyttiin pelissä. Vaikutti, ne tulivat ihan tosissaan tuo. En mä tiedä tosissaan, mutta hyvin ne tuli. Joo, sait tehdä ihan. Kunto meinas loppua. Ei se siltä kyllä näyttänyt. Ei riittänyt eilinen venyttely. Mä yritin eilin venyttelyä, vaan se ei nyt tällä kertaa. Okei, no nyt pitää mennä äkkiä venyttelee sitä. Ja sieltä hakee sitten Leevilä. Katsoa tätä rinteenkin tekemistä, niin voisi jotenkin tulkita, että kaveri ei kyllä tiedä, että mitä on harrastekiekko. Kyllä, joo. Jokinen. Jokisen puoppo ja siinä on paikka. Leevilä pääsee tinta ja rinne yllättäen jälleen sitten torjuu. Kiekko nappaa Kallio. Antti Kallio, joka on tuttu, näkyy tuolla Koivurannan saunalautalla ja avantoa uintia harrastaa erittäin aktiivisesti. Kallio tulee paikkaa vetää ja Jukuri torjuu. Niin tämä mennään tehokkaalla. Joo, mutta tässä on niinku 10 minuutin erää ja sitten tulee pieniä vaihdoksia taas. Okei, tässä on tulossa pieniä vaihdoksia. Oliko näitä rankkarit sitten lopussa vielä? Joo, loppuun tulee vielä rankkariikin saa 5-5. 5-5 ja rankkariikin saa vielä loppuun. Nutivaara. Hyvä syöttö. Ja rinne jälleen torjuu. Nutivaarata loistavaa syötä Tatu Pietarilalle, joka pääsee yrittämään. Ja Pekka Rinne. Säkällä. Molemmissa päässä. Kaikki maalivahit on kyllä suoriutunut. Kaikki on erittäin hyvin. Ja sitten on seuraava paikka ja tämänkin torjuu Rinne. Yrittäjänä siinä Miko Kaihua. Kaihua, Niemelä, Pietarila, Nutivaara ja Järvenpää siinä. Nutivaara All Starsin viisikko. Nutivaara syöttö, nyt menee suoraan sitten vastustajalle Manniselle tuo syöttö. Nyt tulee sieltä Siltakoski. Taitavasti rystyntä vielä yrittää Siltakoski maalille. Markus Nutivaara, kiekko Nutivaara, hyvää syöttö. Junnila jatkaa ykkösellä Iso Aholle. Iso Aho, Junnila virittää! Meinnäkö, että nämä ei tiedä, mitä harrasen kiekko? Vähän näyttää välillä siltä. Jokinen, nämä on tullut pelaamaan. Jokinen, Iso Aho. Kuotto, Junnila. Rystyltä ja maali ja kolmas maali Taitala Jyri Junnilalle. Ei ole yhtä ahmalakkia olisi voinut heittää kentälle. Se oli kolmas maali Jyri Junnila, se taisi olla. Heitä se. Tehokas se Junnila. Vielä eilen ei tietty, että Junnila tulee kokoonpanoon. Tämä oli tämmöinen viime hetken sainaus. Kyllä. Ihan hyvä kiinnitys tälleen niin loppuhetkillä. On. Viisi pelattu ottelun toista erää. 4-2 johtaa. Hetkinen. Se taisi mennä
kotijoukkueelle merkata tuo maalin tuolle taululle. Ei se ole niin justiin. Ei se ole niin justiin. Katsotaan sitten rankkari kasassa. Ehman. Sora Kangas. Hyvä, hyvä lätty. Kun haukitaan jäähallista, niin kotijoukkueella on aina niin kova kotikenttä etu, niin se saattaa näkyä tuolla tulostaululla tälläkin tavalla. Joo. Myöskin puhutaan, että haukitaan jäähallia yksi Suomen kylmimmistä jäähallista, niin sekin aika kova kotikenttä etu. Kyllä. Nyt on paikka, mutta ei aivan saa siitä kuitenkaan Pietilä. Sitten lähtee Junnila. Junnila. Ja Rinne torjuu. Markku Nutivaara. Kallio. Lammassaari. Yrhönen. Hyvä puolen vaihto. Kallio ottaa kiekon. Kallio syöttää ja siitäkö pääsee? Ei päässyt kuitenkaan Lammassaari yrittämään. Näin lähtee sitten tuomaan sieltä. Ja Rinne torjuu tämänkin Pietarilan yrityksen. Kyllä Peksi on ollut muuri. On, Peksi on pelannut ihan ok matsi tähän mennessä. Mut kyllä sinnekin pari maalia on mennyt. Joo. Hänkin on vain ihminen. Kyllä. Ranta-Aho. Maalille Rinne torjuu. Kiekko on Siltakoski. Manninen. Ja nyt on Sami Eero läpi ja Jukuri torjuu. Samuel Jukuri torjuu tämän Sami Eeron paikan. Manninen, J.P. Manninen. Uudelleen J.P. Manninen. Veto lähtee ja Jukuri nappaa. Marjoja, marjoja. Se on helpon näköistä. Samuel Jukuri on valitettavasti joutunut viime kauden jälkeen lopettaa uraansa. Hänellä on pahasti myös lonkkavaivoja ollut ja näkyy tälläkin hetkellä, että kipeitä tekee välillä, mutta huomaa, että kuitenkin liigatason maalivahti. Kyllä. Ei sinne helppoa tehdä maalia. Ei. Rinne. Terävä. Hakee Siltakoskia. Järvenpää. Nutivaara. Iso Aho. Kolmella kahta vastaan. Junnila. Jokinen. Ja loistojättö toiseen aaltoon Nutivaaralle. Nyt pääsee Siltakoski uudelleen kiekon nappaamaan. Sami Siltakoski. Sitten Tuomas Nikkilä, joka on vastannut toistaiseksi ainoasta Ahmojen maalista. Ja se oli kyllä erittäin hieno maali. Ja tässä tullaan myös Tuomas Nikkilän motto, että ei kautta ilman maalia. Kyllä. Ja sitten Nutivaara vampuu terävästi ranteella. Jokinen. Mutta kyllä. Mikkilä oli vielä viime kaudella Ahmojen kolmosivarin joukkueessa. Tänä vuonna ainoastaan Rukan pipolätkässä mukana. Ja mestaruus sieltä kotiin tuomisena. Näin kiekko keskialueelle. Ja siitä sitten Markku Nutivaara. Nutivaara vaihtaa puolta pojalle Markus Nutivaaralle. Markus Nutivaara, Jussi Jokinen. Hyvä katko kuitenkin siinä Jarmo Havanalta. Uudelleen Havana nappaa kiekon. Vaikka sanoin, että Markku Nutivaaralla eiliset viimeistelyreenit, niin oli kyllä mahtavan näköistä puolustuspelaamista. Sitten tulee Sorakangas. Ala Nikula. Löhman hakemaan omista. Oliko 10 minuutin kohdalla tauko ja pieniä ketjumuutoksia? Joo, 10 kohdalla tulee pieniä muutoksia taas. Järvenpää. Ranta-Aho ei saa kiekkoa matkaa. Näin tulee Sami Eero. Eero hakee keskustaan ja siellä tuleekin yritystä, mutta tämä torjuu Samuel Jukuri. Aika lisää tässä vaiheessa näköjään. Nutivaara All-Stars. Nutivaara All-Stars ottaa aika lisää ja Peksiä huijotaan sieltä. Sain juuri korvanappiini tiedon, että Pekka Rinteen tryout-optio on käytetty ja Pekka Rinne pelaa loppupeliä Ahmoilla.
Okei. Jäi Pekkarin tie oppi. Tää oli vissiin aika lyhyt kestos. Vai jatkaako vielä? Vielä pitää vähän ehkä tota reversio opetella, että pääsee niin joukkueeseen. Mulla oli ainut tavoite, että mä pistän längistä peksiltä, mutta ei saa, niin ei mennyt millään sisään. Onko sieltä kukkaa ikinä tehnyt längistä? Kyllä sieltä on ajettu sisään. Mä en tiedä, kuka pääsee sinne. Niin menette jukuri tuonne. Kääriä pääsee. No, ilmeisesti. Ollut kyllä mennyt. En todella. Peksillä koppi tarttuu edelleen aivan maagisesti, hä? No, kiitos. Ei. Mukava kyllä pelailla tuota. Tuossa sanoo kommentaattorikin, että Peksi ei ymmärtää, mitä on harrasekiekko. Ei, se hei, maalivahin roolihan ei tuonne tulla. Eihän tänne nyt tulla päästä maaleja. No tai... ei tietenkään. Joo. Ihan selvä. Aivan mahtava, hyvin tarttu. Onko ne käynyt Tapparaan treeneissä? Kävin vaan yhden kerran. Kyllä se näkee heti, että on käynyt. Ja näin siinä vaan käy, että Hannula komennetaan takaisin maaliin. Rinne joutuu antautumaan pari kertaa, niin se tietää sitä, että Hannula takaisin. Ajattelin, olisit itse mennyt tuonne. Joo, olisi ollut kyllä. Tänne olisi näköjään roolia ollut tarjolla. Kyllä. Ei näköjään kyllä Peksilläkään loppujen lopuksi kovin hyvin tarttunut. Niin. Näin on Rinne jälleen takaisin sitten Askissa ja tuolla... Tämä vaihtui päätä siis tuonne Nutivara All Starsin päätyyn ja Hannula takaisin Ahmamaalille. Maalille. 5-1 johtaa Nutivara All Stars. Leevillä hyvä katko. Sieltä kiekkoossa uudelleen Leevillä. Hyvin menee Löfman karvaamaan. Nyt on Oravalla sitten käsi ylhäällä. Rankkaria näyttää Orava. Siinä vähän kritisoi Pyrhönen, että mitä ihmettä. Okei. No. Oravan veljekset täällä tuomareina ja rankkaria näytettiin. Kuka sitä lähtee sitten vetämään? Jussi Jokinen, rankkarispesialisti, Jokinen vastaan Kalle Hannula. Jussi Jokinen, hän on aikoinaan mättänyt rankkareita aika paljon sisään NHL:ssäkin ja siitä Jokinen nappaa. Kiekon matkan tuttuun tapaan tätä oikealta tullaan jokistyylisesti, mutta ohi ampuu Jokinen. Ohi menee. Näin Kalle Hannula maalilla katsottuna oikealta puolelta aloitus siellä. Siltakoski vastaa Jokinen aloituksessa. Siltakoski aloitusvoiton jälkeen kiekko tuolla Ahmamaalin takana. Jokinen kuitenkin käy karvaamassa kiekon sieltä Nutivara All Starsille. Sieltä sitten 3 maalia iskenyt Jyri Junnila kiekkoon. Iso Aho, Jokinen, Järvenpää olisi täällä ollut lapa jäässä valmiina täällä viimassa, mutta Nutivaralle pelattiin toiselle puolelle, uudelleen Markus Nutivaralle kiekko. Nutivara hakee maalille, syöttää uudelleen Nutivaara.
Hyvä Siltakosken katko ilmasta, mutta Nutivara taistelee uudelleen pelivälineen ja Isoaholle paikka. Ja sen torjuu Hannula. Hyvä Hannula torjunta Siltakoski. Ja sitten lähtee kahdella yhtä vastaan. Tulee sieltä ja paikka ja Rinne torjuu. Rinne torjuu tämän yrityksen. Siinä pääsee sitten Emu Ahonen kokeilemaan. Jokinen hyvin ottaa Nutivaran toisesta aallosta mukaan. Nutivara laukoo ja laukoo ohi. Sitä lähtee Mannisen syöttö, hakee sieltä Pietilä, Nutivara, eli Markku ja Markus kiekottelevat omassa päädyssä, isä ja poika. Nyt tulee Ranta-Aho, ei mennä kuitenkaan Ranta-Ahon kipoilla siitä, Arolasta. Näin Pietilä hakee Mannisen hyökkäys siniseltä. Manninen, hyvä puolen vaihto. Ja sinne maalille hakee paikkaa ja siellä on tonttia. Ensin Arolla pelaa maalille ja Manninen pääsee yrittämään. 8 minuuttia peliaikaa jäljellä. 5-1 johtaa Nutivara All Stars. Arola syöttö viereen Sorakankaalle. Sorakangas pelaa tuonne päätyyn. Sieltä ajetaan ja mikä torjunta jälleen Rinteeltä. On aivan maagisessa iskussa kyllä Pekka Rinne. Siinäkin oli hyvä peli tuolta Alanikulalta, pelasi maalille loistotarjoilu ja Rinne loistaa kyllä maalilla. Jälleen rankkari ja Markus Nutivaara. Vastaan Kalle Hannula. Sieltä lähtee Nutivaara. Kovalla vauhdilla tulee Markus Nutivaara. Mikä ratkaisu? Nutivaara ja Hannula torjuu. Kalle Hannula ottaa torjuu. Hyvä oli Nutivaara yritys rystyille, mutta niin vain. Hannula vetää viemään korre. Onko aina ollut ahma mies? Onko Aspo sinä aina ollut ahmat lähinnä sydäntä? Kyllä on pienestä asti. Joo. Kyllä kenähimpänä. Niinpä. Tyrhönen. Eero. Varjus, uudelleen Eero. Sitten Löfman, hyvä puotto ja siinä on paikka. Siitä pääsee yrittämään Samu Lampassaari. Yhden maali ainoastaan pystynyt Ahmat tässä tekemään ja sitä vastannut Tuomas Nikkilä, joka ei kyllä ensimmäisenä tulisi mieleen, kun puhutaan sitä, kuka aamuille tuo maali olisi tehnyt, kun sen verran kovin. Ja nyt on Nutivaara! Markus Nutivaara, pumpputuuletukset siinä Nutivaaralta. 6-1 siirtyy Nutivaara All Stars johtoon. Markus Nutivaara maalintekijänä. Pelattu ottelun toista erää. Tässä pelataan siis 2 erää, 2x20 minuuttia. Ja tehokkaalla peliajalla tämä toinen erä. Ja avauserä oli juoksevalla peliajalla. Mikkilä. Mikkilän syöttö hakee Kalliota. Ahonen. Näin sieltä lähtee sitten Nutivara All Stars. Vittaniemen syöttö Jokiselle. Jokinen pikku lättyä. Ja Junnila hakee toiselle puolelle. Kallio. Kallio puoleen vaihto. Siltakoski. Ja sitten meni Väisänen huolta. Siltakoski. Tässä on tosiaan rankkarit vielä tämä peli jälkeen.
Ala Nikula. Ala Nikula hakee syöttö. Hyvä Nutivaaran katko. Uudelleen Ala Nikula. Pääsekö kokeilemaan? Ei pääse, vaan Markku Nutivaaralta loistavaa puolustuspelaamista. Siinä isä Nutivaaralta kyllä erinomaista puolustusta. Nyt tulee paikka ja mikä torjunta. Loistotorjunta Kalle Hannulalta. Pietarilla pääsee yrittämään ja Kalle Hannula torjuu. Ja siinä vähän Markku Nutivaara nojailee polviin hetken aikaa. Pikkusen meinaa puhalluttaa. Katsotaanpa, kun seuraavan kerran, kun isä Nutivaara tulee vaihtoon, niin käydään ottaa pienet kommentit häneltä. Nutivaara. Vasemmalta puolelta Ranta-Aho. Ei ole Ranta-Aho, vaan tietenkin tuo Kaihua. Pietarilla maalin eteen. Vielä monta, vielä namutellaan ja Nutivaara iskee kiekon maaliin. Toinen maali Markus Nutivaaralle ja 7-1 johtaa Nutivaara All Stars. Nyt tulee Markku Nutivaarakin varmaan vaihto, niin käydään ottaa häneltä kommentin. Katsotaan tulleeko vaihtoon. Kyllä tulee. Lähdetään Markku Nutivaaraa jututtamaan. No niin, Markku. Otetaanpa Markulta pienet kommentit tänne, että äijä, miltä se maistuu peli? Ihan mukavaa on, kyllähän mä väärässä sarjassa oon, niin kuin mä sanoin. Ei, että sä yhtään väärässä sarjassa on, mutta onko yllättänyt tuo, että jo ahmoista oikein vastusta? No ei, mä usko, että siellä on kaikki nyt pelissä, eiköhän tässä ole vähän vieras koreutta nyt. Mutta onko teillä kaikki pelissä? No, mulla on. Sulla on? Mulla on, joo. Kyllä, hauskaa on ja hieno juttu. Ja se, että on mukava pelata tuolla ahmapojat välissä, käy naureskelemassa mun korvan takana siinä aina, mitä on ihan hauskaa. Mitä sä sanot, Markku, kysytään vähän semmoistakin, kun aikanaan kun poikasi Markus aloitti kiekkoilua, niin minkälainen rooli siinä vanhemmilla? Tietenkin sitä ei monestikaan aina muisteta sitä vanhemman roolia. Me on eletty tätä jääkiekkoelämää tietysti. Päivät on muotoutunut jääkiekon myötä sieltä lähtien, kun Markus tuli ahmojen luistelukouluun. Ja siitä lähtee se on niin kuin elämä mennyt sitä rataa. Sitten kun Markus siirtyi tuonne NHL, niin tietysti sitten me enää pystyttiin katsoa ja kauhistelemaan televisiosta. Joo. Tuliko paljon käytyä paikan päällä katsoa? No, vaimo kävi enempi, että mä kävin vähempi. Mulla ei antanut pieniin periksi. Joo, no katoiko kaikki pelit? Katoin kaikki pelit. Okei, okay. Joo. Silloin tuli yöaikaan valvottua. Silloin sitten yöaikaan valvottiin ja me kuttiin kahdessa osassa öitä. Ja ihan kivaa oli, mutta se, että niin vanhempien roolista sillä lailla, että tämähän täytyykin ymmärtää sillä lailla, niin kuin ahmoissa on ymmärretty, että tämä on pelaajien harrastus ja samalla tämä on myöskin vanhemmille semmoinen sosiaalinen toimintamalli. Se on iso yhteisö. Kyllä, kyllä. Ja tämä on tosi hieno tämä Haukipäähahmojen yhteisö mukaan. Joo. No, miten se oli aikoinaan sitten? Sullakin oli jonkunlaista peliuraa taustalla, niin oliko se itsestään selvää, että Markusta haluat lähteä viemään kiekkoon? Urheiluun. Okay, se oli selvä, että haluttiin, että Markus urheilee. Ei tarvinnut olla tavoitteellista, mutta sitten se uraa vei Markusta sieltä junnuista, sitten hän huomasi, että hän ihan pärjää tässä. Ei ollut koskaan siellä niin kuin ihan kärjessä junnuvuosina, mutta se oli kivaa ja se haaste. Ja Markus ei antanut periksi. Niin just niin. Joo. Mistä sun perittyy tuo Markuksen periksi antamattomuus? Mä uskon, että kyllä se äitinsä puolelta tuli. Okei. No niin, kiitoksia tästä. Tässä on vielä peliaikaa 4 minuuttia jäljellä, joo, niin vieläkö virtaa riittää näillä kentällä? Kyllä mä ainakin kerran käyn. No niin, ei muuta kuin sinne vaan. Joo, kiitos. 7-1 tilanne Junnila. Siinä Järvenpää hakee maalille Nutivaaralle ohjauspaikkaa. 3,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Nutivaara, Junnila, Ranta-Aho, uudelleen Junnila. Ja näin pääsee kiekkoon Siltakoski, jonka syöttö lähtee, mutta hyvin katkoo tämän Junnila. Ja sitten heti keskustaa syöttö siitä. Ei aivan onnistu kuitenkaan.
Ville Vesa Niemelä viimeistelemään. Sitten on Junnilalla kiekko. 3 minuuttia peliaikaa jäljellä ja tosiaan rankkarit sitten vielä siihen päälle. Mikkilä. Ahmoten Ainokaisesta vastannut Mikkilä. Nyt lähtee syötä täällä sitten Ahoselle. Ahonen, pääseekö tekemään? Ja Rinne kilpikädellä torjuu. Aivan maagisia torjuntoja vielä läpiottelu esittänyt Pekka Rinne. Nyt on hyvän näköinen paikka tulossa. Ja sinnekö menee? Kyllä menee. Sinne se menee kiekko maaliin. Johannes Pietilä maalin tekijänä ja yleisö mylmii Hokiputajaa hallissa. Pietilä. Ja numero 27, Johannes Pietilä maalintekijä. Toista erää pelattu. Sorakangas vastaa Jokinen. Iso Aho. Kittaniemi. Iso Aho. Kittaniemi. Jokinen vastaa Löfman. Jokinen kiekon nappaa. Jokinen ja sivuverkko heilata. Jokisellakin näyttää olevan virtaa. Puottaa Nuti Markku Nutivaaralle. Isä Nutivaaran toimitus. Aika lähellä on. Lähellä on. Hyvä Markku. Kaksi minuuttia jäljellä. Ja nyt tulee Kallio. Mikä on Kallion ratkaisu ja Rinne? Pekka Rinne. Oi, oi, oi. Nyt tulee aika kovasti kiekko tänne. Vaihto aikio. Kaihua, ei Kaihua ole vaan tietenkin tuolle Ranta-Aholle. Ranta-Aho siellä oli tuolla maalilla näin. 16 minuuttia jäljellä. Kallio. Eero ajaa maalille. Kallio hakee Eerolle, mutta ei tipahda suoraan lataan tuo syöttö. Ja näin lähtee sitten kiekko täältä Ranta-Aholle. Hyvä jäntö Nutivaaralle. Markus Nutivaara, 2 maalia iskenyt. Siinä ei kuitenkaan lähde Nutivaara hakemaan 3. Junnila. Hän on tainnut 3 maalia tässä pelissä iskeä. Nutivaara. Nutivaaran rysty. Ohi menee. Uudelleen Nutivaara. Syöttö. Ei lähdekään syöttö vielä. Sitten syöttää Jokiselle. Jokinen. Uudelleen Nutivaara. Nutivaara vetää jäitä pitkin. Missä kiekko on? Missä se on? Kyllä siellä... Siellä se jossain on tuolla jäällä nyt. Kalle Hannulallekin kova uraakka maalilla ollut. Rinne kävi tuuraamassa häntä 10 minuuttisen tässä toka erän alussa, kun Jukuri oli toisessa päässä. Siltakoski. Mikkilä. Jokinen nappaa Nikkilä kiekon pois. Syöttää sieltä Iso Aholle. Hyvin Siltakoski tulee ja riistää kiekko, mutta Nutivaarasta ei pääse Siltakoski ohi. Näin Nutivaara, pikku lättyä Jokiselle. Jokinen uudelleen Nutivaara ja siitä yrittää ryöstetä, mutta hyvää Kalle Hannulan torjunta. Kyllähän Nutilässä tietenkin jatkutemppua janoa. 10 sekuntia jäljellä. Vieläkö tulee yksi vetopaikka. Laukaus lähtee ja Rinne torjuu tämän. Ipe Mannisen vedon.
näin sekunnit kuluvat kellosta ja tämä ottelu päättyy 7-2. Lukemat ja tässä sitten vielä tosiaan ne rankut. Rankut tähän päälle. Se viis vetää nää kummallakin. Viis vetää nää kummallakin. Viis vetää nää molemmilla rankkarit tähän päälle. Ja tuolla päävyssäkin porukkaa noin paljon ja sitten pelin jälkeen pelaajat antaa nimmareita tuolla päävyssä. En tiedä, onko ne vaihtaa varusteet vai saman tien. Onko Aismäsimänillä? Aismäsimä tekee sosiaaliseen mediaan täältä. Töitä, kyllä. Aismäsimä All Starsin takki, jo ahmatakki päällä. Eikö, mulla on tuolla kassissa. Joo. No niin, katsotaanpas kuka rinne menee maaliin tietenkin tuonne. Ja toiseen maaliin Hannula. Ja Jussi Jokinen aloittaa. Jokinen, joka pääsi varsinaisella pelijälläkin rankkarista yrittämään, silloin epäonnistui. Veto, jokismainen yritys siinä oli, oikealla tultiin. Leikattiin maalille. Mikä on sitten nytten Jussi Jokisen ratkaisu. Kiekko matkaan ja täältä lähdetään jälleen oikealta puolelta tulemaan. Veitäkö to... Ja tekee! Hieno maali! Onpa hieno! Peter Forsberg-mainen maali sieltä. Jussi Jokiselta ja Aismäsimäki saa kopoot. Siitä laitellaan kopoot Jokiselle. Se oli hieno. Ja ahmoita Tuomas Nikkilä! Tuomas Nikkilä. Ahma-legenda Nikkilä vastaa Rinne. Nikkilä, jäi aivan vaan Rinne torjuu. Kyllä. Hyvä Nikkilä, hyvä yritys. Jyri Junnila vastaan Kalle Hannula. Junnila. Ja Hannula torjuu. Hannula torjuu. Ahmoita Teemu Ahonen. Teemu Ahonen vastaan Pekka Rinne. Ja Rinne torjuu. Markus Lutivaara seuraavaksi. Vai mitä se nuti tekee? Käykö Peksi vetämässä? Kyllä! Peksi näköjään laittaa nutin hanskat kätteen ja lähtee vetämään. Pekka Rinne vetämään rankkaria. San Jose hanskat kädessä, nutivara hanskat. Rinne vastaa Hannula. Pekka Rinne vetää ja maali! Näin, Peksi Rinne. Seuraavaksi Sami Siltakoski. Ei nuti kuitenkaan maaliin mene, nehän voisi vaihtaa. Siltakoski vastaan Rinne. Ei mene! Ei ne saa Rinteelle maaleja. Nikkilä ainut, joka on saanut varsinaisella pelijällä yhden tehtyä Rinteelle. Niin sai silloin, kun Rinne oli ahmoilla lainassa. Tokaina ei enää pyntynyt. Ja Markku Nutivaara! Ja yleisö kylvii! Markku Nutivaara isä, Markku Nutivaara! Niin kuin vanhat legendat ilman kypärää. Nutivaara! Joi, aivan vaan! Hannula torjuu.
Ja sitten Löfman. Jari Löfman omalla vauhdilla. Ja Rinne. Rinne hoitaa. Sitten Markus Nutivaara. Nutivaara vastaa Hannula. Nutivaara tällä oikealta puolelta tullaan. Nutivaara, mikä ratkaisu? Ja tekee maali! Markus Nutivaara! Eikö nähty päälle? Poista. Hyvä Nuti! Ja sitten Jukka Varjus Ahmoelta. Saako kukaan Rinteelle maalia tässä? Ei, mene tämäkään. Joko se oli siinä? Kyllä se oli siinä. Näin. 3-0 tää rankkukisa. 3-0 tää rankkukisa. Nutivaara. Nutivaara All Starsille. Katsotaan eka. 3-0 rankkukisa Nutivaara All Starsille. Kävämä itsekin ottaa tuossa joukkuekuvat ilmeisesti. Kättelyt ensin. Tuossa. Ja katsotaan, jos saadaan, otetaan Nutivaaralta vielä, jos saadaan haastattelu tämän lähetyksen loppuun. Tässä siis Markus Nutivaara All Stars -joukkue. Pekka Rinne, Samuel Jukuri, Jussi Jokinen, Kim Ranta, Aho, Antti Leevilä, Markus Nutivaara, Markku Nutivaara, Tatu Pietarilla, Jyri Junnila, Sami Järvenpää, Niko Kaihua, Ville Vesaniemelä, Jere Isoaho, Ville Vittaniemi. GM, kumpa? Siinä. Siihen myös Ahmat All Stars -joukkue. Ahmojen joukkueessa olivat Kalle Hannula, Jari Löfman, Toni Arola, Joonas Pyrhönen, Antti Kallio, Sami Siltakoski, Sami Eero, Samu Lammassaari, Jesse Alanikula, Tuomo Sorakangas, Jukka Varjus, Johannes Pietilä, Teemu Ahonen, Jarmo Havana, Tuomas Mikkilä, Petteri Terävä sekä J.P. Manninen. Valmentajana Janne Salmela. Huollossa Jussi Pyrhönen, Seppo Luukkonen, Kalevo Manninen, Antti Saloranta ja GM:nä Kai Norpakka. Tuossa vielä Ahma-joukkue, Ahma-legenda, All Stars. Starsin valmentaja Janne Salmela alkaa olla tapahtuma paketissa, no. Tai tämän ottelun osalta, niin
Minkälaiset mietteet? No, todella hyvät mietteet, vaikka nyt ei ihan pärjättykään, mutta ehkä ne pojat oli just ton verran parempia, mutta todella hauska tapahtuma ja hyvä henki ollut koko peliajan tuossa, niin näyttää, että meidänkin jätkät on tykännyt kyllä. Mahtava homma ja lähdetään tästä sitten vaihtelee vähän kuulumisia vielä illan mittaan. Pakko varmaan todeta, että Rinne aika monen muuri tuossa. Kyllä se on. Semmoinen se on edelleenkin näköjään. Mitä sulla on Nikkilän maalista? Ei yllättänyt yhtään. Eikä minut yllätty. Hallitseva Suomen myös. Kyllä. Kysytään vielä tuohon loppuun. Markus Nutivaaralla pienet kommentit. Siihen on hyvä sitten päätellä tämä lähetys. Ainakin. Kävi samaa kuin silloin praksi. Tiukko oli vetänyt. Kyllä. Sepä kyllä ei kellään mulle uutta muistikorttia. Isompaa muistikorttia. Aismäsi Männille isompaa muistikorttia, kun loppuu aina kesken muistitila. Pakko kysyä Jussi Jokiselta tuo rankkari tässä rankkarikisassa, niin onnistui se mitä lähdit hakemaan? No joo, se eka peliä ja rankkari, kun meni 3 metriä ohi, että kiekko nousi pystyyn. Ja no. Mukava kuunnella, kun tuolla muistaa joskus aikaisemminkin, niin vähän buuataan ja huuellaan, niin se on mukava mennä ampuun. Ja niin. Toinen onnistui kyllä hyvin, että saiko se hyvin taltioitua? Kyllä se tuli tänne. Saa vielä, että on joskus pystynyt ton tekemään. Kyllä. Mutta on huipputunnelma ja oli mahtavaa olla mukana tässä. Niin, oli nimenomaan huipputunnelma. Tulla hyvin porukka eli mukana katsomassa. Kyllä, loistavasti. Että mahtavaa, että varmaan, en mä tiedä, 400-500 mitä täällä on porukkaa, niin oli kyllä mahtavaa. Joo. Peksikin kuuli varmaan maalille. Aina kun torjuut, niin hyvin porukka eli tuolla hyvin mukana. Oli ihan loistavaa. Loistavaa, että näin paljon porukkaa tuli paikalle ja kertoo jälleen taas Markuksesta, että häntä arvostetaan täällä niin kuin kuuluukin. Ja hieno tapa, tämmöistä on hienoja tapahtumia. Selvästi myös vastustajajoukkue kunnioitti Markuksen uraa ja näin. Että tosi hienoja juttuja päästään aina tämmöisiä mukaan olemaan. Kyllä. Koppi tarttuu kyllä pakossa. Se on aika monipuisteli päätä ahmopelaajissakin. Ei tuonne mene. No joo, ei. Kivaa näitä on kyllä pelata. Itse on semmoinen niin kuin kilpailuluonne sitten, että aina kun menee jäälle, niin jotenkin aina, se on aina sillä näyttämisen halu. Ja tietää, että jätket haluaa mulle tehdä maaleja, niin se on aina pieni kisa päällä. Ja kiva se on pelata. Mä oon nyt taas sitten niin vähän käynyt aina höntsypeleissä ja pelailee ihan. Joo, kyllä se huomasikin, että ihan tikissä. Kiitos. Ei, oli kiva pelata. Kysyn tämän Nutivaaralta vielä tähän loppuun Markukselta, niin pienet kommentit. Niin, Markus Nutivaara, tässä aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan tätä live-lähetystä tänne YouTuben puolelle, niin aikamoinen tapahtuma täällä. Hallissa hyvin porukkaa ja hyvä meininki. Joo, vähän tuossa alkoi pouskuttaa lopussa ja alkoi mietityttää, niin vähän jopa herkistyi. Piti vähän pietellä ja mennä ehkä luistelemaan vähän lujempaa, niin unohtuu
tunne pelistä välissäkin, niin. Mutta oli hieno päivä, oli mukaan kun oli halli täynnä, oli meteliä ja vähän torvia siellä täällä, niin oli just tämmönen haakiputtalainen, sanotaanko näin, että minun haakiputtalainen unelma tässä. Niin. Minkälaisia niin miten sä haluaisit kiittää tänne vaikka, jos täällä kattelee tätä lähetystä sitten jälkitallenteella tai nytkin, niin haukiputtalaisia ihmisiä, niin kaikkea sitä, että mitä oot saanut ahmoilta ja mitä kaikkia niin kuin, tulee nyt mieleen tässä. Kaikestahan voi kiittää tänne, että ei täällä ole ihan älytö kaikesta ja järjestelystä ja tää ihmiset ja tää. Ja mä tässä ajelin hallille, niin mä mietin, että mistä niinku... Mitä haukiputtalaisuus merkittää, mikä se luonne on, niin se on just tämmöistä pilkesilmäkulmassa täysillä loppuun asti, kun iski pieni kylä, niin täällä on hyvä meininki ja uskotaan itseensä. En tiedä, miten voiko paremmin kiittää, mä tuun auttaan täällä, mä tuun auttaan Junnea olleen mukana, niin ehkä se on se iso, miten voi laavuttaa. Sehän on aivan loistava. Pistit pari maaliakin tuossa varsinaisella peliajalla, vähän ehkä kypärätin, toki siinä oli tarjolla lopussa. No joo, oli, mutta ei nyt. Vähän on vielä ruosteessa. Jusa yritti petata paikkaa, mutta... Joo, kysytään loppuun vielä, että miltä se tuntui isä ukon kanssa olla pakkiparina? Aika hieno. Niin. Aika hieno oli. En olisi... Milloin mä joskus junnuissa ajanut sen pystyyn vahingossa. Okay. Oli isä ja pojat vastaan, niin mä sain yllätettyä sen, että se on niin kuin viimeisen muisto tällainen niin varusteet päällä jäällä. Että oli aika hieno lopetus. Kyllä. Ei, mutta kiitoksia Markus Hutivara tästä. Kiitos kaikista. Varmaan kaikki katsojatkin haluaa yhtyä siihen, että kaikista niistä hetkistä, mitä on meille kiekkofaneille tarjonnut omalla urallasi. Kyllä, ja kiitos yleisölle teitä varten tätä tehdään. No niin, kiitos. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin on hyvä päätellä lähetys täältä Haukiputaan jäähallista. Kiitos kaikille katsojille. Markus Hutivara All Stars vastaan. Ahmat All Stars -ottelu päättynyt siis. Hutivara All Starsin. Aika selvään voitto. Ja tässä alkaa hyvin perään sitten kolmosrivaarin kärkikamppailu. Ahmat vastaan Laser Akatemia. Ja Partanek ei valitettavasti tätä peliä kerkeä jäädä tähän selostelle, kun lähe äidin 80-kymppisille. Kiitos seurasta katsojille. Katsotaan vielä, onko täällä paljon porukkaa keräämässä nimmareita. Saadaan vielä näitä tänne kuvisena. Rinteen ja Hutivaran nimmarit varmasti on kysyttyä tavaraa, samoin kuin Jokisenkin. Paljon on porukkaa täällä. Hieno homma. Ei muuta kuin kiitoksia ja ensi kertaa.